Moikka! Mä oon Mia Office Managementilta ja tällä videolla käydään läpi muutamia Outlookin käyttövinkkejä. Pystyt luomaan Outlookin kansioita, jotka auttavat sinua järjestelemään töitäsi haluamallasi tavalla. Klikataan hiiren oikealla Saapuneet kansion päällä ja valitaan uusi kansio. Voit nimetä kansion haluamallasi tavalla, esimerkiksi asiakkaasi tai projektisi mukaan. Viestejä pystyy siirtämään suoraan vain raahaamalla kansioon. Näin pystyt helposti myöhemmin palaamaan tähän liittyviin viesteihin. Pystyt luomaan sähköpostiviesteistä myös tehtäviä. Vasemmalla valikossa on useita eri vaihtoehtoja. Ensimmäisenä on sähköposti, toisena kalenteri, kolmantena kontaktit ja neljäntenä tehtävät. Raahataan tarvittava viesti tämän tehtävät-kohdan päälle. Aukeaa valikko, jonka avulla pystyt viestistä luoda itsellesi to-do-listan. Valitaan aloituspäivämäärä. Onko tämä työ missä tilassa tällä hetkellä? Milloisen olisi määrä loppua? Voit vaihtaa sen prioriteettia. Ja haluatko tästä muistutusta? Pystyt valitsemaan, milloin muistutus lähetetään sinulle. Lisäksi pystyt valitsemaan, kuinka monta prosenttia tästä tehtävästä on valmiina. Lopuksi painetaan tallenna. Määritimme muistutuksen tulemaan tähän ajankohtaan, jonka vuoksi Outlook muistuttaa siitä nyt. Voit palata omaan tehtävälistaasi, koska vain painamalla vasemmalta tehtävät -painiketta. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Nähdään taas seuraavassa videossa.